Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt Etla on tehnyt tutkimuksen näistä tämän Business Finlandian koronatu, koronatuista ja päätynyt, että tuhoisia ovat olleet. Eli tämä edellisen hallituksen epäilykset siitä, että siellä on hyvä sisar, hyvä velisysteemiä ollut mitä, mitä törkeimmin, niin ne osoittautuu oikeaksi. Ja koko tämä siis kauhea meteli pidetty, että miten tämä hallitus muka pelasti niitä yrityksiä. Loppujen lopuksi, kun niitä on katsottu, niin työpaikat jonkun aikaa säilyi. Totta kai, kun rahaa työnnettiin. Siis yhteiskunnan varoja työnnettiin näille yrityksille. Tämä on just tätä vihervasemmiston toimintaa. Eli työnnetään rahaa, mutta ei ratkaista ongelmia. Ongelmien ratkaisu on vain että yhteiskunta työntää rahaa. Kun yleensä yritystoiminnassa on osoittautunut paremmaksi se, että mitä vähemmän yhteiskunta siihen sotkeutuu, sen paremmin se yritystoiminta itse pystyy sitten tämmöisen ihan markkinatalouskilpailu hengessä toimimaan. Jos ei se yritys menesty, jos ei se saa aikaan sellaisia tuotteita, jotka käy kaupaksi, niin silloin sen täytyy sitten lopettaa toimintansa ja tehdä mahdollisesti konkurssikin. Joka tapauksessa niin nyt siis roikutettiin näitä yrityksiä, tästä on jo puhuttu, ja työntekijöille sinne maksettiin palkkaa ilman, että ne yritysten tuottavuus paransi, parani tai oikeastaan kysyntä saattoi kadota aika olemattomiin. Ja silloin ei ollut minkäänlaista motivaatiota, kun rahaa tuli valtiolta, niin kasvattaa näiden yritysten tuottavuutta. Eli ne yritykset tuottavuus vaan laski entisestään. Ja sen seurauksena sitten se on ollut hyvinkin tuhoisa näille yrityksille, jotka sitä rahaa ovat saaneet. Tässä se nyt on pähkinän kuoressa. Ja sitten. Tämä tuottavuuden lasku näkyy vielä puolitoista vuotta tukiohjelman päättymisen jälkeenkin. Koronatuki vaikuttaa siis ole varsin onnistunutta tämmöistä kriisitukea siinä merkityksessä, että työpaikkoja säilytettiin, mutta sitten kun se tuottavuus laskee, niin nyt tästähän tämä johtuu, että nyt näitä konkursseja tulee kun ne koronatuet ovat poissa ja niillä keinotekoisesti saatiin tekohennitettyä niitä yrityksiä eteenpäin. Näin ollen nyt sitten, jos puhutaan, että kenen, mistä tämä konkurssiaalto johtuu, niin se osittain johtuu myöskin tämän edellisen hallituksen politiikasta, jossa ei ollut päätä ei häntää. Se olisi pitänyt tehdä ihan toisenlailla. Eli näitä tukia olisi pitänyt antaa harkiten, eikä vain poliittisiin perustein ja ennen kaikkea olisi pitänyt antaa tiukat vaatimukset tuottavuuden kasvulle. Eli että ei tueta jotakin sellaista, mikä ei sitten käy kaupaksi, joka ei toimi. Eli jos yrityksille annetaan tukea, ne niin pitää olla kontrolloituja. Tukia. Eli siinä, siinä ja hyvin harkiten sellainen yritys, jolla ei ole potentiaalisia mahdollisuuksia selvitä ilman tukea, niin periaatteessa sellaista yritystä ei kannata oikeastaan tukea ollenkaan. Näinhän on tämä totuus ollut jo kauan aikaa, tai se jo kuuluu tähän markkinatalouden totuuden juttuihin. Mutta kun tämä vihervasemmistolla ei ole... Otetta markkinatalouteen, koska he ovat periaatteessa sosialistisen ajattelun ja tämmöisen kulttuurimarksilaisuuden aivopesemiä. Heillä ei ole ammattitaitoa talouden hoitoon. Sen takia näitä vihervasemmistolaisia ei saisi päästää mihinkään talouden ratkaisevalle paikalle. Nähdään me, että Sanna Maringinkin hallitus teki kaiken maailman hullutuksia Sanna Marin vähät välitti kahdeksan miljardin menosta. Ja hän mennyt edes neuvottelemaan, ei paljon kiinnostanut. Ja sitten hän tuhlailee taas sitten Saudi-Arabia ja näiden tuota, diktatuurien rahaa ja elää luksuselämää. Niin semmoista se on, kun ei ole minkäänlaista holttia rahan käytössä. Siis puhutaan, että pitäisi tuota, ihmisten hallita rahan käyttöönsä, niin meillä on nyt näistä heti Sanna Marin esimerkkinä, että se on järjetöntä se rahan käyttö. Tämmöisten nousukkaiden, jotka ovat todellisuudessa ihan tämmöisiä kapitalisteja mieleltään, mutta heiltä puuttuu talouden hallinta. Eipä kyllä nämä oikeasti rikkaat vähän miettii, miten he rahojansa laittavat ja näin poispäin. Ja oikeasti rikkaat sijoittaa rahoja ja tukee elinkeinoelämää ja saa aikaa työpaikkoja. Sanna Marin ei kauhean paljon työpaikkoja tällä systeemillänsä ole saanut, ei hallituksessa ollessaan eikä, tai pääministerinä ollessaan eikä nyt. Mutta siis ajatelkaa, miten vastuutonta tämä on. Että jos ei ole talouden asioiden ymmärtämistä, Jallishan tästä kanssa on puhunut ja moni muukin. Ja sitten oikeita talouden asiantuntijoita he eivät edes kuunnelleet tämä edellinen hallitus. He ottivat vaan näitä vihervasemmiston omia talousasiantuntijoita, joiden kanta yleensä on, että hällä väliä antaa rahan palaa. Ja sitten ne tosiaan ylpeili siitä, että ne sai aikaan sen, että meidän talo, että tuettiin firmoja, jotka ei tuho, kasvattanut sitä työtehoa, ja muuta, vaan nämä firmat on nyt monet tehneet konkurssi, eikä niillä ole mitään tulevaisuutta. Ja siinä se Sanna Marinin ex-mieskin sai yllättäen yllättäen näitä startirahoja ja muita. Siis tämä on, me puhuttiin näistä virkamiesten korruptoitumisesta, jota tämä oli Wigberin juttu ja, ja, sitten yliviikarin juttu ja kaikki tämmöiset viitamme, Mutta nämä vaan ovat vain jäävuoren huippu. Siellä peitellään, mitä kaikkea siellä onkaan. Puhumattakaan nyt sitten näiden politiikkojen. Siis Suomi on ihan oikeasti äärettömän korruptoitunut maa. Se vaan tapahtuu kulissien takana. Ja ne se perustuu poliittisiin kytköksiin ja poliittisiin lehmänkauppoihin ja poliittisiin virkanimityksiin, poliittisiin tukiin ja tällä Eli kyllähän se on, jos katsotte kenelle mitäkin tukia ja myönnetään ja tutkitte niitä, niin monesti on todella ihan naurettavaa. Että se on tämmöistä. Ja Suomi esiintyy mukaan jonkinlaisena tuota, ei korruptoituna maana. Siis Suomen asemaahan siis ylläpitää tämä äh, epädemokraattisen puolueen koreisto, koska Suomi on ainut tällainen maa, jota he voivat niin kuin tavallaan amerikkalaistaan sosialistisena maana markkinoida. Siis että se heidän, heidän tämmöinen sosialismi, kun ei Ruotsikaan käy, kun siellä on paljon tiukemmat tämä ammattiyhdistys, kaikki sopimukset, kaikki on, siellä tosiaan toimitaan työnantajat työntekijät yhteistyössä. Suomessa on vielä kunnon kommunisteja ja näin poispäin, niin Suomea voidaan siis käyttää sitten esimerkkinä. Ja sitten se on huomesta yritetään tehdä jotakin hyvää esimerkkiä, sen takia yritetään kaikki. Ja kyllä se sieltä Amerikasta on masinoitu tämän oikeistohallituksen kaataminen, kyllä sitä sieltä tuetaan ja se näkyy sitten myöskin lehdistössä ja muualla. Tämmöistä on. Se ihan tehtävä on. Saa palkan siitä että he ovat hämmentäneet ja pyrkivät vaikuttamaan näihin valtarakenteisiin ja saamaan tietynlaista. Seijaan johto on nyt epädemokraattisen puolueen käsissä, haluamme me sitä tai ei, se on niin. Ja nyt on mielenkiintoista muuten tämä Robert F. Tuota, murha tai salamurha, niin Seijaan osuutta siihen on ruvettu yhä enemmän, Tuota, pohtimaan. Siis monia tutkijoita ja, ja CIAn organisaatiossa olleita ihmisiä, jotka eroavat eronneet CIAsta juuri sen takia, että he epäilevät, että CIA, siis johto, on ollut mukana tässä Robertin Kennedyn murhassa. Koska kysymys on siitä, että CIA haluaa tokeuttaa omia salaisia operaatioita, eikä halua presidentin niihin sotkeutua että esimerkiksi tämä edellinen presidentti Trump oli kauhistus Seijalle ja sen organisaatiolle, koska Trump halusi nimenomaan pysäyttää, että siis Seijan tehtävä ei ole junailla vallankaappauksia, salamurhia ja kaikkia ympäri maailmaa. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen asia, koska Trump on luvannut siitä, että hän puuttuu CIAn toimintaan, että Yhdysvallat lähtee tekemään rehellisiä sopimuksia eikä ö, käyttämään väkivaltaa asioiden ratkaisemiseksi. Väkivaltaan ollaan siellä valmis ö, tuota, uhkaamaan ja armeija tehdään vahvaksi, mutta kaikki perustuu tämmöisiin diileihin. Ja sellaisiin diileihin, että ne kaikki osapuolet hyötyvät. Tämä on semmoinen ö, maailman yksinkertaisin asia. Ja se on liike-elämässä, Toimii ja kaikkialla. Ja Trumphan on liikemies. Oli miten tahansa, niin tämmöisissä asioissa me nyt ollaan tekemisissä. Eli epärehellisyys täällä Suomessa on pesiytynyt koko valtion hallintoon. Mika Aaltolakin siitä puhui ja moni, no moni muu ei ole uskaltanut. Ja miten Mika Altolalle kävi, hän suosikki pojasta putosi Inhokiksi. Ja sen näkee tämän, siis tämä median voima. Mulla on tässä justiinsa ä, muutama toimittajat ja ajat sitten jo sanoneet, että se joku muutama päivä, kun suosikista tulee inhokki, jos media ottaa sen kannan, koska suomalaiset, vähintään 69 prosenttia suomalaista uskoo sellaisena, mitä, mitä Yle ja, ja tuota, valtamedia sanoo. Sitten on jopa luku 80 prosenttia on aikaisemmissa tutkimuksissa ollut, että en tiedä nyt sitten. Mutta sitten taas on ollut tällaisia tutkimuksia, jotka viime aikoina, että ihmiset ovat niin heräänään vähän, että onkohan se kaikki niin. Mutta nyt vielä on niitä ärtyneitä ihmisiä, jotka ei voi sietää sitä, että valtamedian jutut, juttuja kritisoitaisiin. He uskovat, osa ihmistä uskoo sokeasti ilman minkäänlaista järjen hiventäkään. Että jos valtamedian lähteenä on CNN tai The Guardian, se roskalehti vasemmistolla, jos, jos ne on tällaisia vasemmistolehtiä ja medioita, joka tapauksessa sellaisia, joilla on inhokit ja suosikit, niin kannattaako tässä joku, että mitä Ilkka sotkee Amerikkaa? No kun se Amerikka vaikuttaa tähän koko meidän Suomen hommaan. Koko tämän Suomen homman nämä kaikki tämmöiset korruptiot ja muut, niin niitä oli ennen Neuvostoliiton kanssa, jonkun verran Venäjän kanssa, nyt ne on Yhdysvaltojen kanssa. Ja kyllä se vaikuttaa, emme me tyhjössä elä. Kyllä tämmöiset Iso trendit ja vaikuttajat, kyllä ne vaikuttaa meidän joka päiväiseen elämään, tahdomme tai emme. Mutta tästä meidän pitäisi nyt puhua vakavasti, että miten tämä edellisen hallituksenkin toiminta, että miten muutetaan niin, että keskitytään firmojen tukemiseen sillä tavalla, että saadaan työpaikkoja ja menestyviä yrityksiä. Joka on yhdessä työntekijä- ja työnantajien etu. Ja nyt tämä ä, kommunistit ja vasemmistolaiset siellä nyt puhailee ja yrittää vain tuota, viedä tämmöistä pitoa, ja aiheuttaa meille hirveitä vahinkoa, josta kaikkein köyhimmät kärsivät lopulta eniten. Jos valtiolla menee huonosti, yrityksillä menee huonosti, niin rahathan sieltä alkaa loppua. Ja silloin ne köyhimmät, joita pitäisi tukea, kärsivät eniten. Eli koko tämä vihervasemmiston politiikka ja ajattelumalli on ihan pähkähullu. Mutta siinä, siinä ei välitetä niistä köyhistä ja kipeistä ja, ja tuota, äh, vähävaraisista, vaan huomio on vaan, että heitä käytetään hyväksi. Sitähän se sosialismi on ollut ajat sitten. Eli siinä alistetaan äh, ne tuota, heikompi osaset ja muut järjestelmän palvelukseen. Ja heitä käytetään niin hyväksi tämmöisenä mannekiinina perustellen sitten mukaan hienosti tämmöisiä ihan vääriä toimenpiteitä. Tilatkaa ihmeessä tämä kanava, pohditaan. Tuota, muistakaa nyt kommentoida ja peukuttaa kisaa. Mennään eteenpäin. Kiitos. Hei hei.